Loitsimus, tilaamus. Morjes kaikki, tässä Ville. Saksalainen Peter Niers oli ihana ihminen. Myöhäiskeskiajalla syksyllä 1581 lähellä Saksan Nürnbergia teloitettu Niers sai kuolemantuomionsa 544 ihmisen murhaamisesta. Kuulit aivan oikein, 544 ihmisen. Niers oli historiallisten lähteiden mukaan kiinnostunut mustasta magiasta. Rituaaleissa hänen väitettiin käyttävän apunaan raskaana olevien naisuhriensa sikiöitä. Kaiken lisäksi hänen kerrotaan harjoittaneen kannibalismia. Pidätyksensä jälkeen Peter Niersistä muodostui myyttinen hahmo. Kansan parissa hänestä alettiin laulaa pelottavia balladeja ja kertomaan aikansa paisuteltuja true crime -tarinoita. Kansan parissa alettiin uskoa, että Peter Niers olisi tehnyt sopimuksen itse saatanan kanssa, minkä takia hänestä oli tullut pimeyden voimia kanavoiva synkkä maagikko. Huhuttiin, että hänellä olisi jopa ollut kyky muodonmuutos taikaan, jonka avulla hänestä tuli silmänräpäyksessä eläin, koira, kissa tai vuohi. Mutta mikä tämän myyttiseksi kasvaneen Peter Niersin tarussa oikein on totta ja mikä tarua? Mitä me oikeasti tiedetään tämän synkän historiallisen sarjamurhaajan elämästä ja teoista? Tällä videolla me otetaan siitä selvää. Tällä mun kanavalla sukelletaan säännöllisesti historian mielenkiintoisimpien henkilöiden ja tapahtumien maailmaan. Jos tämmöiset tarinat kiinnostaa sua, kannattaa muistaa tilata tämä mun YouTube-kanava ja lähteä tälle matkalle mukaan. Koskaan ei tiedä, minne kaikkialle tämä Tube-kanava meitä oikein vie. Kun historian tapahtumia yritetään selvittää, täytyy ihan ensimmäisenä kiinnittää huomiota siihen, että kaikki tiedot perustuu joihinkin lähteisiin. Historian lähteitä on erilaisia. Kaikilla eri lähteillä on omat lainalaisuutensa ja niitä pitää osata käyttää kriittisesti. Ennen modernia aikaa historian kirjalliset lähteet ei yleensä pyrkinyt esittämään asioita mahdollisimman objektiivisesti tai totuudenmukaisesti. Tämmöinen objektiivinen historian kirjoitus on modernin maailman ihanne. Näillä lähteillä oli yleensä joku muu agenda. Peter Niersistä on laadittu valtava määrä myöhäisempiä tarinoita ja lauluja, joiden agenda oli selvä, viihdyttää kansaa. Totuudella ei ollut niin väliä, kunhan tarina herätti kiihdyttäviä tunteita ja piti otteessaan. Kun perheen isä lueskeli lapsille pimeässä tuvassa Saksan syrjäseudulla tarinaa mustaan magiaan vihkiytyneestä tappajavelhosta, se ajoi samaa asiaa kuin nykyään vaikkapa Netflixin tai YouTube-videoiden katselu. Lähteiden ongelmallisuudesta huolimatta vaikuttaa kuitenkin selvältä, että tämmöinen Peter Niers-niminen sarjamurhaaja on aivan oikeasti elänyt ja vaikuttanut. Kaiken myöhäisen kirjallisen materiaalin lisäksi meille on nimittäin säilynyt myös aikalaislähteitä Peter Niersin hirmuteosta ja tuomiosta. Esimerkiksi heidelbergiläinen Jakob Müller julkaisi vuositelotuksen jälkeen pamfletin, jossa hän kertoi edellisvuotena alueella sattuneita hurjia tositapahtumia. Pamfletissa hän kertoo jättävänsä karuimman uutisen loppuun ja kertoo sitten Peter Niersistä, joka tuomittiin 544 ihmisen murhasta, ja sanoi, että uhrien joukossa oli 24 raskaana olevaa naista. Pamfletissa hän kuvailee miehen kuoleman tuomion todella raaksi. Kuolemaan tuomitun murhaajan ihosta leikattiin osia pois ja haavojen päälle kaadettiin kuumaa öljyä. Häntä pyöritettiin 42 kertaa kiduttamiseen käytettävällä teilauspyörällä. Sen jälkeen hänet hirtettiin, revittiin ja paloiteltiin. Pamfletin teksti päättyy lauseeseen: "Tällä tavalla Jumala ei anna pahan jäädä rankaisematta, eikä hyvän palkitsematta." Tämän pamfletin kertomus kuulostaa uskomattomalta ja tämä kuolemantuomio erittäin raalta, mutta se on historiallisesti uskottava. Saksalaista oikeushistoriaa dokumentoivan Deutsches Rechtswörterbuchin mukaan tämänkaltaisia tehostettuja kidutus- ja teloitusmenetelmiä käytettiin Saksassa ja Itävallassa tuohon aikaan, jos rikos oli erityisen julma. Oliko Peter Niers siis historiallinen henkilö? Valitettavasti oli. Hän syyllistyi raakoihin surmatekoihin ja sai raaan kuoleman. Tuomion. Kaikki muut hänen elämänsä yksityiskohdat on kuitenkin epävarmempia, mikä on hyvä ottaa huomioon, kun me seuraavaksi katsotaan läpi Peter Niersin elämää ja minkälaisesta maailmasta hän oikein ponnisti. Musiikki.
Peter Niers syntyi joskus vuoden 1540 paikkeilla talonpoikaisperheeseen. Saksassa vaikutti tuohon aikaan pyhä saksalais-roomalainen keisarikunta, joka syntyi Frankkien valtakunnan hajotessa vuonna 1843 ja oli virallisesti voimassa aina vuoteen 1806 asti. Niers eli tämän keisarikunnan vaaliruhtinaskunnassa, jonka nimi oli Kurpfalz. Kurpfalz sijaitsi nykyisessä Lounais-Saksassa, sen uljain kaupunki oli Heidelberg, jossa Kurpfalzin vaaliruhtinaat asusteli huikeassa linnassaan. Peter Niersin lapsuuden perheestä ei tiedetä oikeastaan mitään muuta kuin, että hän syntyi talonpoikaisperheeseen yhteiskuntaan, jossa oli käytössä maaorjuus. Keskiajan Euroopassa valtaosa tavallisista ihmisistä ja perheistä oli maaorjia, eli he viljelivät maata, mutta eivät olleet itsenäisiä maanomistajia. Maan omisti aina joku maaherra, johon nämä viljelijät oli sidottuja. Maaherrat siis käytännössä omisti työläisensä ja heillä oli usein myös juridinen valta heihin. Maaorjat viljelivät herrojensa maata ja maksoivat veroja ylemmille tahoille. Tällaisessa yhteiskuntajärjestelmässä maaorjalla tai hänen perheensä jäsenillä ei ollut mitään mahdollisuutta edetä yhteiskunnassa luokissa ylöspäin. Ei ollut mahdollisuutta rakentaa mitään isompaa uraa. Eipä olekaan mitenkään yllättävää, että sorrettujen maaorjien parissa muhi tyytymättömyyttä, joka ajoittain purkautui väkivaltaisina kapinoina. Vuonna 1524-25 pyhän saksalais-roomalaisen keisarikunnan alueella käytiin niin sanottu talonpoikaissota. Talonpoikaiskapinoita oli ollut aikaisemminkin, mutta nyt taustalla muhi uusi ideologia. Reformaatiossa, eli niin sanotussa uskonpuhdistuksessa, oli syntynyt uusia ajatuksia, joissa korostettiin yksittäisen kristityn vapautta ja kritisoitiin valtaa pitävää roomalaiskatolista kirkkoa. Thüringenissä radikaalin teologin Thomas Müntzerin ajatukset sai talonpojat uskomaan, että tasa-arvoisemman Jumalan valtakunnan puolesta kannatti taistella. Kapinahan se siitä sitten syntyi. Maanomistajien ja ruhtinaiden varustelu ja sotaosaaminen oli kuitenkin aika eri tasolla kuin talonpojilla, niinpä kapina saatiin tukahdutettua ja yli 100 000 siihen osallistunutta talonpoikaa teloitettiin. Talonpoikaissota jäi Euroopan historiaan suurimpana kansannousuna ennen Ranskan vallankumousta. Talonpoikaissodan jälkimainingeissa rikollisuus oli Saksassa omaa luokkaansa. Kapinallinen mieliala jäi kytemään maaorjien pariin. 1500-luvun loppupuolella erityisesti murhat oli yleisiä rikoksia. Tässä maailmassa syntyi ja vaikutti myös Peter Niers, joka omaksui varhain kapinallisen ja rikollisen mielialan. Talonpoikaissodan jälkeen maantien rikollisuus oli Saksassa yleistä. Ympärinsä kiertelevät rikosjengit tarjosi talonpoikaisille mahdollisuuden ottaa valtaa omassa elämässään ja edetä johonkin suuntaan. Peter Niers aloitti oman bandiittiryhmänsä nykyisen Saksan ja Ranskan rajalla sijaitsevan Alsasin alueella. Niers ei keksinyt tätä hommaa yksin, vaan hänellä oli mentori, joka opetti hänelle maantierosvouden salat. Mentori oli mies nimeltään Martin Stier, joka oli pyörittänyt omaa paimenkollegoista koostuvaa jengiä. Stier teki yli 22-vuotisen rikollisen uran, kunnes hänet pidätettiin ja telotettiin vuonna 1572. Ennen teloitustaan hän ilmiantoi Peter Niersin. Peter Niersin rikosjengin toimintatapa oli hyvin yksinkertainen ja julma. Sadistisella tavalla he marssivat kyliin ja kaupunkeihin, joissa he julmasti murhasivat, raiskasivat ja pahoinpitelivät asukkaat, ryöstäen samalla kaikki arvotavarat ja hyödykkeet itselleen. Niersin porukka matkusteli satojen kilometrien matkoja Alsasin eri alueille, raidaten matkan varrella väkivaltaisesti kyliä, minkä seurauksena bandiittiporukan maine kasvoi, heitä pelättiin ja heistä alettiin kertoa tarinoita. Rikosporukka herätti niin paljon huomiota, että viranomaiset alkoi myös kiinnostua heistä ja useamman kerran he jäivätkin kiinni. Osa rikosryhmän jäsenistä saatiin tuomiolle, mutta Peter Niers onnistui aina pakenemaan ja välttämään pyövelin miekan. Tämän tarinan oudoin piirre on se, että kerrotaan, että maallinen mammona ja rikosretket eivät olleet Peter Niersille tarpeeksi, vaan pikkuhiljaa hän alkoi myös kiinnostua mustasta magiasta.
Nirsin aikalainen syyrihiläinen kirkonmies Johan Wick seurasi murhaajan uraa kauhuissaan ja kirjoitti siitä miehen elinaikana useamman pamfletin. Juuri näissä Wickin pamfleteissa korostetaan murhaajan kytköksiä pimeyden voimiin. Kirkonmiehen mukaan Peter Nirs olisi Falsburissa ollessaan tehnyt sopimuksen itse saatanan kanssa, joka antoi sitten siunauksensa miehen rikoksille. Saatana antoi myös Nirsille yliluonnollisia voimia, kuten kyvyn tehdä muodonmuutoksen eläimeksi. Sen lisäksi huhuttiin, että Nirs oli oppinut taian, jolla hän pystyi muuttamaan itsensä näkymättömäksi. Karmivin piirre tässä kaikessa on se, että näissä taioissa ja loitsuissa Peter Nirsin väitettiin käyttävän apunaan raskaana olevien naisuhriensa kohdusta kaavittuja sikiöitä. Tämä kuulostaa aika sairaalta ja keksityltä, mutta itse asiassa halki historian meille on säilynyt mainintoja siitä, että ihmisten sikiöitä olisi käytetty taioissa apuvälineenä. Historioitsija Joy Wiltenburg mainitsee Saksan rikoshistoriaa käsittelevässä kirjassaan, että keskiajan kansanperinteessä on useita mainintoja siitä, että ihmissikiöistä olisi esimerkiksi valmistettu kynttilöitä, joilla oli taikavoimia. Luultavasti näissä Johan Wickin kuvauksissa Peter Nirsin elämästä on kirkonmiehen värikynää. Kirkonmies on varmaan itse tulkinnut, että ei näin kamalia tekoja voi tehdä kuin saatanan voimin. Onkin mahdotonta sanoa, että oliko Peter Nirs oikeasti kiinnostunut yliluonnollisista asioista vai oliko hän vaan tavallinen psykopaattinen maantierosvo. Huhut miehen kyvyistä muodonmuutoksiin kuitenkin selittyy helposti sillä, että hän oli aikalaislähteiden mukaan naamioitumisen mestari. Tämä selittää myös sen, miksi häntä oli aluksi niin vaikea saada kiinni. Peter Nirsin kiinnijäämisestä kerrotaan vain yhdessä myöhäisessä laulussa, minkä takia nämä historialliset yksityiskohdat on oikeasti epävarmoja. Tämän perinteen mukaan kuitenkin mies saapui Neumarkt-nimiseen kaupunkiin ja kirjautui sisään paikalliseen majataloon. Pari päivää majatalossa oltuaan hän halusi mennä peseytymään kaupungissa olevaan julkiseen kylpylään. Hän jätti majatalon pitäjälle tallessa pidettäväksi laukun, jossa oli hänen taikavälineitään. Nirs oli tässä vaiheessa saavuttanut jo niin paljon tunnettuutta ja mainetta, että kylpylässä joku tunnisti hänet. Kylpylässä alettiin supista, että mies saattaisi olla pahamaineinen sarjamurhaaja. Peter Nirs ei huomannut näitä supinoita eikä kylpylän muuttuvaa ilmapiiriä. Samalla kaksi järkyttynyttä kylpylässä ollutta kaupunkilaista päätti mennä miehen majataloon. Kaupunkilaiset selitti tilanteen majatalon isännälle ja kun isäntä kertoi laukusta, he päättivät, että se on tutkittava. Miesten järkytys laukun avaamisen jälkeen oli suuri. Laukun sisältä löytyi nimittäin lukuisia ihmisen sikiöiltä irtileikattuja raajoja ja sydämiä. Kaupunkilaiset järkyttyivät suuresti ja kokosivat heti porukan pidättämään raakalaisen. Väkivaltaa ja kostoa janoavien kaupunkilaisten kynsissä Peter Nirsillä ei ollut enää muuta mahdollisuutta kuin tunnustaa tekonsa. Se, mikä tästä tarinasta on totta ja mikä ei, on epävarmaa. Historiallista lähteistä kuitenkin tiedetään, että Peter Nirs teloitettiin, ja lähteiden mukaan tämä teloitus kesti 3 päivää. Kuten mä tämän videon alkupuolella kuvailin, siinä oli useita eri vaiheita, joiden oli määrä saada aiheutettua miehelle mahdollisimman paljon kärsimystä ennen kuin hän kuolee. Nirsin tarkkaa uhrilukua on myös mahdoton tietää. Se, että hän olisi murhannut 544 ihmistä, perustuu hänen omaan tunnustukseensa kiinni jäämisen jälkeen, jonka perusteella hänelle myös langetettiin tuo tuomio. Varsin pysäyttävää tässä kaikessa on se, että Peter Nirs ei edes ollut kaikista eniten ihmisiä surmannut 1500-luvulla Saksassa vaikuttanut maantierosvo. Historian lähteet tuntee nimittäin maantierosvon nimeltään Christmann Genipper Tenga, jonka väitetään tappaneen 964 ihmistä 13 vuoden aikana. Alright, tässä tuli pieni video aiheesta, jota te olitte itse asiassa mun videon kommenteissa toivonut, eli selvitettiin, kuka oikein oli Peter Nirs. Mutta nyt olisi tosi kiva kuulla sun ajatuksia ja fiiliksiä tästä aiheesta tuolla videon kommenttikentässä, ja jos sulla on joku toinen historian henkilö tai joku aihe, mistä sä haluaisit, että mä teen videon, niin kerro se myös tuolla kommenteissa. Mä tosi mielelläni aina välillä toteutan teidän toiveita. Mutta jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmeessä peukkua pystyyn ja muista tilata tää mun YouTube-kanava, mutta me nähdään seuraavan videon pari. Se on morjens.